Vuoriseikkailu. Joka lauantai-aamu John lähtee vaeltamaan kaupungin lähellä oleviin vuoriin. Hän rakastaa raikasta ilmaa, korkeita vihreitä puuta ja lintujen laulua. Eräänä kirkkaana lauantaina John herää aikaisin, laittaa jalkaansa vaelluskennät, täyttää vesipullonsa ja pakkaa pienen rettunsa eväillä ja kartalla. Tänään hän aikoo tutkia uuden polun, jota hän ei ole koskaan ennen kulkenut. John ajaa vuoripolkupäähän ja aloittaa vaelluksensa. Polku on aluksi selkeä ja helppo. Hän näkee matkan varrella villejä kukkia ja kuulee lehtien lempeän kahinan tuulessa. John tuntee olonsa onnelliseksi ja vapaaksi kävellessään. Jonkin ajan kuluttua kolku haarautuu kahteen suuntaan. Toinen reitti on sileä ja tasainen, kun taas toinen on jyrkkä ja kivinen. John päättää valita jyrkän, kivisen polun, koska hän rakastaa haastetta. Kun John nousee korkeammalle, ilma muuttuu viileämmäksi ja näkymä entistä kauniimmaksi. Hän pysähtyy vetämään henkeä ja katsoo ympärilleen. Vuoret ovat rauhallisia ja hiljaisia. Yhtäkkiä John kuulee pehmeän surisevan äänen. Uteliaana. Hän seuraa ääntä ja saapuu pian pienen aukiolle. Aukion keskellä on vanhapuinen silta, joka ylittää pienen puron. Sillan alla kaunis vesiputous virtaa alas korkealta kivestä kirkkaaseen lampiin. Vesi kimmeltää auringonvalossa ja vesiputouksen ääni on kuin lempeä laulu. John istuu kiven päällä lähellä vesiputousta. Hän juo vettä ja nauttii evästä reppunsa sisältä. Rentoutuessaan hän näkee pienen, kultaisen kalan uiskelevan lampironalla. Kala liikkuu sulavasti ympyrää muodostaen ennen kuin katoaa kiven taakse. John hymyilee luonnon yksinkertaiselle kauneudelle. Juuri siltsan John kuulee pehmeän haukun takanaan. Hän kääntyy ympäri ja näkee pienen, ystävällisen koiran. Koira on ruskea-valkoisin laikkuin ja heiluttaa ilaisesti häntäänsä. John on yllättynyt, mutta iloinen nähdessään koiran. Koira tulee lähemmäs ja istuu hänen viereensä. John antaa koiralle pienen palan evästään ja silittää sitä lempeästi. John miettii, kenelle koira voisi kuulua, sillä aukiossa ei ole ketään muuta. Näyttää siltä, että koira on eksynyt. Haluten auttaa, John sanoi pehmeästi. Tule, pieni ystävä, etsitään. Koira hakkuu ilaisesti ja johdattaa tietä, kun John seuraa sitä polkua pitkin. Lyhyen kävelylenkin jälkeen John ja koira saapuvat pienen talon lähellä metsän ronaa. Vanha nainen seisoo verannalla, hymyillen lämpimästi. Kiitos, että toit koirani takaisin, hän sanoi. Se juoksi karkuun tänä aamuna. John tuntee olonsa ilaiseksi auttaessaan, ja hän juttelee ystävällisen vanhan naisen kanssa muutaman minuutin ajan. Sanoessaan hyvästit John jatkaa vaellustaan takaisin pääpolulle. Hänen seikkailunsa vuorilla on ollut täynnä yllätyksiä ja ystävällisiä hetkiä. Kävellessään kotiin John tuntee ylpeyttä ja iloa siitä, että hän auttoi jotakuta ja nautti kauniista päivästä luonnossa. Where does John go hiking? A. In the mountains near his town. B. In a faraway forest. C. On a beach. The correct answer is A. In the mountains near his town. What does John pack in his backpack? A sleeping bag and water. B. Snacks and a map. C. A tent and a compass. The correct answer is B. Snacks and a map.
Which path does John choose on his hike? A. The smooth and flat path. B. The narrow winding path. C. The steep and rocky path. The correct answer is C. The steep and rocky path. What does John find in the clearing? A. An old wooden bridge with a waterfall. B. A hidden cave. C. A large ancient tree. The correct answer is A. An old wooden bridge with a waterfall. What does John do with the lost dog? A. He ignores the dog. B. He helps the dog find its owner. C. He takes the dog home with him. The correct answer is B. He helps the dog find its owner. Hauska päivä hiihtäen. Joka talvi Lisa rakastaa hiihtämistä. Tänään on erityinen päivä, koska hän vie poikansa Tomin Osimäistä kertaa hiihtämään. Aamu on kylmä ja valoisa, ja he heräävät molemmat aikaisin teenne jännitystä tulevaa seikkailua varten. Lisa valmistaa Tomille lämpimän aamiaisen. He istuvat yhdessä keittiön pöydän ääressä ja juttelevat tulevasta hauskasta päivästä. Tomilla on päällään uusi punainen takki ja siniset hiihtohousut. Lisalla on yllään lämmin takki, pipo ja käsineet. He näyttävät molemmat onnellisilta ja valmiilta päivän hiihtoon. Aamiaisen jälkeen he ajavat pienellä autollaan hiihtokeskukseen. Tiet ovat lumenpeitossa ja näkymä on kaunis. Korkeat puut ovat valkoisia ja taivas on kirkas ja sininen. Kun he saapuvat keskukseen, Tom tuntee pientä jännitystä. Äiti, entä jos kaadun? Hän kysyi hiljaa. Lisa hymyilee ja sanoo, ei se mitään, Tom. Olen kanssasi. Opimme yhdessä ja pidämme hauskaa. He ottavat hiihtohissin ylös vuorelle. Hissi liikkuu hitaasti. Ja he näkevät koko laakson alapuolella. Lisa osoittaa vihreitä puuta ja kimmeltävää lunta. Tom katselee näkymää ja alkaa innostua. Vuoren huipulla Lisa näyttää Tomille, kuinka seistä hiihtosuksilla. Hän selittää, kuinka liikkua hitaasti, kuinka kääntyä ja kuinka pysähtyä. Tom kuuntelee tarkkaan ja harjoittelee pienellä, loivalla rinteellä. Aluksi Tom on epävakaa ja hieman peloissaan. Hän kaatuu kerran tai kaksi, mutta Lisa auttaa häntä aina ylös. Hyvin meni, Tom, hän sanoi lämpimällä hymyllä. Vähitellen Tom alkaa tuntea itselaittamusta. Hän hiihtää lyhyen matkan yksin ja hänen hymynsä laajenee. Lisa on ylpeä pojastaan ja nauttii jokaisesta yhteisestä hetkestä. He viettävät aamupäivän hiihtäen helpoilla rinteillä. He nauravat, kun Tom tekee hauskan äänen lioutuessaan lumen päällä, ja Lisa taputtaa, kun hän onnistuu hyvin. Joskus he pysähtyvät nauttimaan raikkaasta vuoristoilmasta ja katsomaan yläpuolella lentäviä lintuja. Lumi on pehmeää ja maailma on hiljainen, paitsi hiihtojensa liikuessa lumen päällä. Usean tunnin hiihtämisen jälkeen he päättävät pitää tauon. He istuvat penkillä lähellä hiihtomajaa ja ihailevat upeaa näkymää. Aurinko paistaa kirkkaasti ja vuoret näyttävät majesteettisilta kaukana. Tom sanoo, rakastan hiihtämistä, äiti. Tämä on paras. Hyvä. Lisa halaa häntä ja vastaa, olen niin iloinen, että teemme tämän yössä. Myöhemmin he palaavat takaisin hiihtomajaan. Lämmin, viihtyisä huone on täynnä iloisia ihmisiä.
He menevät pieneen kahvilaan ja tilaavat kuumaa kaakaota. Tomen. Kuumaan kaakaoon on lisätty vaahtokarkkeja, ja lisällä se on teeteläistä ja kermaista. He istuvat pienessä pöydässä ja nauttivat juomistaan samalla, kun he keskustelevat päivän hauskista hetkistä. Päivän lopuksi Lisa ja Tom lähtevät hiihtomajasta suurin. He ajavat kotiin, väsyneenä mutta erittäin. Oisa. Tom unelmoi jo seuraavasta kerrasta, kun hän voi hiihtää. Se oli upea päivä, täynnä naurua, oppimista ja rakkautta, päivä, joka jäi mieleen pitkäksi aikaa. What is special about this skiing day? A. It is Tom's first time skiing. B. They're visiting a new ski resort. C. It is Lisa's birthday. The correct answer is A. It is Tom's first time skiing. What does Tom wear on this skiing day? A. A green jacket and black ski pants. B. A red jacket and blue ski pants. C. A yellow jacket and white ski pants. The correct answer is B. A red jacket and blue ski pants. What does Tom ask his mom? A. Can I ski alone? B. Will you go with me? C. What if I fall? The correct answer is C. What if I fall? What do Lisa and Tom do during their break at the ski lodge? A. They take a nap. B. They sit on a bench and enjoy the view. C. They take another ski lesson. The correct answer is B. They sit on a bench and enjoy the view. What do they order at the cafe in the lodge? A. Coffee. B. Tea. C. Hot chocolate. The correct answer is C. Hot chocolate. Talvinen seikkailu. Alice ja Den ovat kaksi hyvää ystävää. He asuvat pienessä kaupungissa. Eräänä kylmänä talviaamuna he päättävät lähteä tutkimaan lumista metsää. Ilma on raikasta ja lumi on valkoista. He ovat innoissaan nähdäkseen uusia asioita ja nauttiakseen talven kauneudesta. Alice on pukeutunut lämpimään punaiseen takkiin, pehmeään hyyviin ja paksoihin käsineisiin. Ben pukeutuu siniseen takkiin, lämpimään pipoon ja tukeviin saappaisiin. He pakkaavat pienen reppunsa, johon laittavat eväitä, vesipullon ja metsän kartan. Ennen lähtiä he nauttivat nopean aamiaisen Alicen luona. He hymyilevät toisilleen ja sanovat, tänään tulee olemaan mahtava seikkailu. He tapaavat kaupungin laidalla ja alkavat kävellä kohti metsää. Maata peittää lumi ja puut ovat pukeutuneet kimaltelevaan valkoisuuteen. Kävellessään lumisella polulla he näkevät eläinten jälkiä. Katso, Alice, kanin jälkiä, sanoo Den iloisesti. He seuraavat jälkiä hetken ajan ja ihmettelevät, missä pieni kani voisi piiloutua. Pian he saapuvat pieneen jäätyneeseen järveen. Jää on kirkasta ja sileää. Järvi näyttää isolta peililtä, sanoo Alice. Ben on samaa mieltä ja lisää. Se on kaunis ja rauhallinen. He päättävät istahtaa penkille järven läheisyyteen ja nauttia eväitä. He nauttivat lämmintä kaakaota termosesta, jonka Ben toi. Kuuma kaakao saa heidät tuntemaan olonsa mukavaksi ja iloiseksi.
Tauon jälkeen Alice ja Den jatkavat tutkimusmatkaansa. He kävelevät syvemmälle metsään, missä puut ovat korkeita ja hiljaisuus on rauhallista. He näkevät käpyjä maassa ja kuuntelevat tuulen pehmeää suhinaa. Yhtäkkiä he kuulevat rasahduksen pensaissa. He pysähtyvät ja katsovat tarkkaan. Pensaista ilmestyy pieni, ujo pöörä, joka katsoo heitä suurilla, lempeillä silmillä ja sitten juoksee metsään. Alice ja Den hymyilevät, tuntien olevansa onnekkaita nähdessään pöörän. He kävelevät vielä hetken, kunnes löytävät pienen lumen peittämän kukkulan. He päättävät kiivetä kukkulalle. Kiipeäminen on hieman vaikeaa, mutta he auttavat toisiaan. Kun he saavuttavat huipun, he näkevät upean näkymän lumisesta metsästä ja kaupungista etäisyydessä. Taivas on kirkas ja sininen, ja aurinko saa lumen kimmeltämään kuin timantit. Iltapäivän saapuessa ystävykset alkavat palata kotiin. He keskustelevat kaikista upeista asioista, joita he näkivät seikkailunsa aikana. He muistavat eläinten jäljet, jäätyneen järven, ujohkon pöörän ja kauniin näkymän kukkulalta. He tuntevat olonsa onnellisiksi ja ylpeiksi päivästä. Lopulta, illan tullen, Alice ja Den saapuvat kaupunkiinsa. He sanovat hyvästit lämpimin halauksin ja lupaavat lähteä taas tutkimusretkelle pian. Se oli päivä täynnä seikkailua, ystävyyttä ja talven taikaa. He palaavat kotiin lämpimin sydämin ja monina uusina muistoina talviseikkailustaan. Where do Alice and Ben decide to go on their adventure? A. In the snowy forest. B. To a sunny beach. C. To a busy city. The correct answer is A. In the snowy forest. What does Ben wear on his adventure? A. A red coat and thick gloves. B. A blue jacket, a warm hat, and sturdy boots. C. A green sweater. The correct answer is B. A blue jacket, a warm hat, and sturdy boots. What do they see when they reach the top of the hill? A. A small frozen lake. B. Animal tracks. C. A magnificent view of the snowy forest and the town in the distance. The correct answer is C. A magnificent view of the snowy forest and the town in the distance. What do Alice and Ben enjoy during their break by the frozen lake? A. Warm chocolate from a thermos. B. A sandwich and fruit. C. A bowl of soup. The correct answer is A. Warm chocolate from a thermos. How do Alice and Ben end their adventure? A. They return home in silence. B. They say goodbye with warm hugs and promise to explore again soon. C. They get lost and have to be rescued. The correct answer is B. They say goodbye with warm hugs and promise to explore again soon. We hope you enjoyed these Finnish short stories. If you're looking to improve your Finnish language skills, check out the following educational materials available for sale on Amazon. The books range from A1 beginner level all the way to C2 proficient level for more experienced students. And keep an eye out for more Finnish videos on Sebastian's channel, and be sure to like and subscribe.